ja ehkä vaikea sanoa, että kaikkein on hienoja, mutta ehkä kumminkin se Don Giovanni, että se tuli vaikeimman kautta, että keräilijöiden kautta tuli voitto ja kyllä hevonen todella ansaittisi. No totta kai mun pitää omani, että kyllähän tietysti Passionaatti oli loistava hevonen ja kyllä mun täytyy ilman muuta olla sitä mieltä. Penelope Vaadita on jo hyvä hevonen, että 3-vuotiaana voi kriteeriuminkin voittaa vähän, jos näin voi sanoa, tuurillakin, mutta kyllä Derbyyn pitää jo olla hyvä hevonen ja kaikki asiat kohdalla. No ei se, kyllä siipisketti oli kyllä valtavan upea tänään, että vaikeasta on tänään ohittaa. Lähtö 8, 7-5 päätöskohde, suuri suomalainen veikkaus Derby 2005, numerolla 1 Passionate Camp, 2 Spyfish, 3 Barcode, 4 Arctic Express, 5 Velvet Knight, 6 Stormin Comery, 7 Fire Leader, 8 Clamor Jet, 9 Bell Ditto, 10 Ulrik Laukko, 11 Jason Croft ja 12 King Valdemar. Veikkausderbyn starttiin runsaat 100 metriä. Lähtö hyväksytään. Paha lähtölaukka numerolle 2 Spyfish. Johtopaikan pitää sisäradalta. Lähdön suursuosikki 1 Passionate Camp. 2 Spyfish hylätty pitkä laukka. Nummer 2 Spyfish. Tiskalys Herradespo Grundav Longalop. Passionate Campin taakse 9 Belditto. Toista ilman vetoapua. 3 Barcode, toiseen pariin ulos 4 Arctic Express, kolmanneksi sisälle on päässyt 10 Ulrik Laukko, avauspuolikas ja se mennään 13-5. Kolmannessa ulkona 11 Jason Croft, kun Veikkausderbyssä on 2 kerrosta matkaa maaliin. Neljäs pari 12 King Valdemar, 8 Clamor Jet, sitä seuraa toisella radalla 7 Fire Leader, sen takana puolestaan 6 Stormin Comery. Sitten on hieman rakoa ja 5 Velvet Knight ja hylätty numero 2 Spyfish. Discovery Series numero 2 Spyfish, Stefan Olsson. Ollaan takasuoralla ja kierros on täyttymässä ja lähdön suursuosikki 1 Passionate Camp vetää joukkoa sille kierros aikaan 16-0. 3 Barcode on puolittain sen rinnalla johtavaa seuraa, 9 Belditto. Toisessa ulkona 4 Arctic Express, kolmas sisällä 10 Ulrik Laukko, kolmannessa ulkona 11 Jason Croft, neljäs sisällä 12 King Valdemar, neljännessä ulkona 8 Clamor Jet. Sitten viimeisessä parissa juoksevat 6 Stormin Comery, 7 Fire Leader. Kaarrutaan etusuoralle matkaan maaliin noin 1300 metriä suuressa suomalaisessa veikkausderbyssä 2005. Ja 1 Passionate Camp johtaa sen rinnalla 3 Barcode. Johtavaa seuraa 9 Belditto. Toisessa ulkona 4 Arctic Express. Viimeinen kierros käynnistyy. Maukkaatavat asetelmat tämän vuoden derbyssä. Suursuosikki johtaa. Barcode on sen rinnalla. Belditto vaan niin johtavan takana ja toisessa ulkona hyvällä paikalla 4 Arctic Express. Ollaan tallikaarteessa, on 800 metriä matkaa maaliin ja 1 Passionate Camp johtaa. 3 Barcode puorittain rinnalla, 9 Belditto seuraa, 4 Arctic Express toisessa parissa ulkona, sitten kolmas sisällä 10 Ulrik Laukko, sen ulkopuolella 11 Jason Croft ja toinen kierros 14-5 ja 1 Passionate Camp vain lisää kärjessä vauhtia. 9 Belditto on sen takana seuraamisvaikeuksissa, 3 Barcode on johtavan tuntumassa toisella radalla, sitä seuraa toisessa ulkona. Edelleen 4 Arctic Express kaukaa takaan kireihin, 8 Clamor Jet, 7 Fire Leader. Fire Leader havittelee jo 4 radalle, kun on 300 metriä matkaa maaliin. Ja 1 Passionate Camp ja Markku Nieminen irroittaa muista. Tämä tuhkima prinsessa, 4-vuotiaiden kuningatar koko Euroopassa, ehkä koko maailmassa, 100 metriä matkaa maaliin. 1 Passionate Camp, sitä lähestyy 4 Arctic Express, 9 Belditto on syttynyt uudestaan ja se on kolmantena. Maalissa 1 Passionate Camp ja Markku Nieminen.
Derbyn sankaritar mallia 2005. Numerolla 1 kilpailut Passionate Kemp omistaa talli Hietsut Seinäjoelta. Markku Nieminen ohjasti ja valmentaa, ja Markku Nieminen ohjasti ja valmensi jo 4. derbyvoittonsa. Onneksi olkoon Markku Nieminen, Ravitalli Kemppi, kasvattajatalli, talli Hietsut, voittaja Sari Westerinen. Ja kaiken kukkuraksi syntyi vielä Derbyn uusi ennätys, 14.7. Passionate Kemp, Derbyn uusi kilpailuennätys. Onneksi olkoon. Täällä tepastelee niin sanotusti Mr. Derby, Markku Nieminen, 8 derbyä ajettu nyt viimeiseen 8 vuoteen. Sinä olet niistä voittanut 4. Tänään tuli voitto Passionate Kempillä. Lämpimät onnittelut. Kiitos paljon. Kiiritystilanne. Se näytti aika mielenkiintoiselta. 2 Spice Fish lähti siinä rinnalta tosi kovaa liikkeelle. Miten olisi käynyt, jos se olisi lähtenyt ravioon? Ei se olisi päässyt eteen, koska se, anteeksi, se pääsi siinä metrin verran eteen, mutta kyllä se jäi siihen sitten, kun tämä ei ihan eka metri, että ole nopea, mutta se vauhti kiihtyy sen jälkeen. Sen jälkeen sait vetää kierroksen 16.0 ja siinä vaiheessa taisivat kyllä pullat olla parhaalla mahdollisella tavalla jo uunissa. No tietysti siinä mielessä, että siinä oli hyvät hevoset siinä ympärillä, mutta hevonen oli pikkusen ehkä innokas ja painoi hiukan päälle ja ehkä siinä oli vähän latausta paljon tänään, mutta se oli niin kuin semmoinen huolenaihe hiukan. Tuntuuko siltä, että Passionate Kemp itsekin tänään tiesi, että nyt on tosi suuresta rahasta kysymys? No en tiedä, taikka sitten se huomasi, kun äijä vapis. Sitten 14.5 mentiin toinen kierros. Sinä iskit viimeisellä takasuoralla kaasua jo vähän pohjaan. Loppukarteessa hevonen irtosi muista, mutta maallisuoralla jouduit kovasti työskentelemään rattailla. Alkoiko sinä pelottaa, että muut lähestyvät? No kyllä mä otin sen varman päälle, että ehkä se oli hätävarjon liiottelua, mutta siitä huolimatta Pekan hevonen tuli erittäin hyvin sieltä. Ja tosiaan meillä oli hevonen pikkusen painanut päälle ja yleensä se hiukan henki tahtoo loppua siinä kohtaa. Ja siinä oli pakko jo viimeisellä takasuoralla niin antaa se hiukan mennä, koska se halusi vähän turhan paljon tänään. Osaatko yhtään kertoa, että mistä tuo turhan paljon haluaminen tänään olisi johtunut? Miksi hevonen painoi sitten päälle niin paljon? No en osaa sanoa, että tietysti tiukka kisa, niin ehkä se oli vähän sellaista. Ja tässä on kovia lähtöjä tullut ja on tietysti tähän lähtöön vähän valmistauduttukin. Mutta kaikin puolin täytyy varmasti olla tosi tyytyväinen tammaan. No täytyy tietysti. Ja tietysti jos on fiksusti ajanut sekunnin kovempaa koko aikaa, niin se painaminenkin olisi jäänyt siihen, mutta kun ei tätä osaa. Miten sitten tästä eteenpäin? Syksyllä on vielä suuria kisoja tietysti tiedossa UET Grand Prixin, ja tamma ei ole maksettu, se taitaa vähän harmittaa. No joo, miksei näinkin, mutta kyllä maailmalla on paljon isoja lähtöjä ja 2 viikon päästä tosiaan niin me lähdetään Italiaan. Italiaan, jos kaikki on vielä ensi viikolla kunnossa. Ja minkälainen kilpailu siellä on kyseessä? Siellä on 4-vuotisten ryhmä ja 8 rata, mikä kyllä sopii tälle, että saa varmasti voittosumaan ansiosta hyvän lähtöpaikan siellä. Ja eikö heijompi pääse hiukan liukkaammin vielä liikkeessä. Montako starttia Passionate Kempillä on tänä vuonna vielä tarkoitus ajaa? No se jäänyt nähtäväksi, että sillähän ei ole vielä tänä vuonna paljon lähtöjä ja se on ihan tarkoitettu, että jotenkin me uskotaan, että se voisi vielä tulevinakin vuosina riittää näissä avoimissakin lähdöissä. Mutta tietysti jos tämmöisiä isoja lähtöjä löytyy, niin kyllä niitä pyritään aika pitkälle ajamaan, koska ensi vuoden lähdöt on ihan toisenlaisia ja kyllä tämä vuosi täytyy sillä lailla maksimoida, mutta koitetaan löydä vähän jäitä hattuun, ettei tule yli paljon lähtöjä. Tuleva talvi näyttää varmasti sitten paljon tulevaisuuden osalta. Mihin uskot Passionate Kempin rahkeiden riittävän? Onko kyseessä sellainen tamma, joka pärjää aivan absoluuttisella huipulla maailmassa? Sitä en pysty kyllä sanomaan, mutta sanotaan näin, että ei ole ehkä mitään esteitäkään siihen, etteikö se sitä voisi olla, että hevonen on pysynyt täysin terveenä. Ja tosiaan tämä oli ehkä vasta semmoinen ensimmäinen lähtö, mistä mä hiukan sitä sillä en ollut ihan täysin tyytyväinen tuohon sen käyttäytymiseen, mutta siihen saattaa olla miljoona syytä, mutta ei tämä sen tapa ole tietysti, että se painaisi. Onko Passionate Kempillä vielä tänä vuonna tarkoitus kokeilla avoimissa lähdöissä riittävyyttä vai ajetaanko vielä tämä vuosi täysin 4-vuotislähdöissä? Ei missään nimessä avoimia, että omia lähtöjä on enemmän kuin tarpeeksi, että niihin ainoastaan panostetaan. Ensi vuonna niitä avoimia lähtöjä sitten tulee. Toivotaan, että Passionate Kemp tästä edelleenkin vain kehittyy ja ensi vuonna saadaan nauttia todella hienoista hetkistä tamman kanssa. Raviradoilla Markku Nieminen, tästä voitosta parhaimmat mahdolliset onnittelut. Kiitos paljon.